Minun nimi on Helga Lind ja minä olen valmistanut Elävä ravinto 25 vuotta. Aloitin silloin, kun Marjatta Svennevik avasi Erottajalle iso Elävä ravintola. Se oli 89, niin että 25 vuotta sitten. Se oli ihana. Ja häneltä mä sain sen koulutuksen. Hän koulutti kaikki omaa työntekijät laittamaan ruokaa. Me itattimme ituja, kasvattimme versoja. Ja siitä se alkoi sitten. Ja se kyllä loppui sitten ja oli toisikin ravintoloita. Ja sitten Satu Silvo avasi tämän ravintolaa. Se oli vähän eri osoite ja vähän pienempi kuin tämä. Se oli 99. Et se oli ihanaa, että hän jatkasi sitä. Ja tietenkin nyt on tämä paljon isompi, että tässä on elävä ravinto, sitten on raaka salaatti ja lämmin kasvisruoka. Että kuitenkin me asutaan semmoisessa paikassa, missä on kylmä ja talvi ja kyllä ihmiset kaipaavat talvella just lämmintä ruokaa. Asiakkaat nykyään on hyvin vaativaiset. Ne haluaa hyvää ruokaa, puhdasta ruokaa. Ne on hyvin tietäväisiä. Kun info on niin helppo nykyään saada. Kaikki haluavat olla terveitä. Ja me tarjoamme kyllä aika hyvää ruokaa. Kun tämä on niin paljon kehittynyt, meillä on sitten tämä baari, missä on kaikki ne food, pirtelöt ja smoothit ja siellä on just tytöt, jotka sitten kehittää ja tekee kakkuja erilaisia. Että tarjonta on aika iso. Ja sitten just, että puhasta ruokaa ja tuoretta. Joka päivä me saamme tavarat sitten, mistä me valmistamme. Että se on se, mistä asiakkaat tykkää. Ja mä kyllä rakastan tätä työtä, eikä mä mitään muuta osaakin.